Ja näin meni matkaan. Ja kaarteen tasoituksella kun mennään, niin siellä näyttäisi, että Lassen Alkki mustassa juoksuasussa siirtyy kärkeen. Moniottelulupaus lähtee joukkoon vetämään, 200 metriä tulee täyteen. 26.8, kun vauhti on aivan kulmaa, mennään semmoista 1.20 vauhtia. Eli tässähän mennään tyylimyötysvauhtia tällä hetkellä. Ehkä vauhti hieman tasaantuu vielä jossain vaiheessa, mutta yleisö ainakin pitää huolta siitä, että se ylösantuu sitä ylösantua. Edelleen 1.24 vauhtia mennään. Loistavaa vauhtia ja siellä kolmikko on tällä hetkellä 100 metriä maaliin. Aivan lipussa ja pikavien pysymän korven sieltä Hakonen Lapintova pyrkii rinnalle. Ja Hakonen menee ainakin ohi Narkista. Ja näyttäisi, että Hakonen tästä vie erään voiton. Lapintova nousee aivan viimeisillä metreillä rinnalle ja meni tuolta ohi. Ja aika on hyvä, 1.27.23.